Moikka kaikille. Nyt tässä nyt analysoidaan kaksi jokereiden peliä, tai Viitijätistä ja Moskovan, tai kahden näitä pelit. Ja nyt ihan suoraan nyt ihan aiheeseen. Ja, eli nyt sitten on tämä 21. päivä pelattu 12.2020 Viitijätissä Moskovassa. Pelattu Viitijät jääpalatsissa 2-1 meni ottelu ja se, että tosin isänille tai nyt sitten voitto, että jokerit maalilla häviö. Hieno taistelu, ei tunnut palkintoja, pitää olla ylpeä joukkueesta. Jokerit taisteli hienosti Viitijätiä vastaan vajalla kokoonpanolla, mutta jäi hallinnasta huolimatta ilman pisteitä. Sami Lepistö teki kamppailusta paluun peleihin. Lepistö pelasi ottelussa hurjat 26 minuuttia 13 sekuntia, eli eniten kaikista kenttäpelaajista. Vastuu oli suuri heti ensimmäisissä otteluissa, myös siksi, että jokerit joutui pelaamaan viidellä puolustajalla hyökkäyksessä. Käytettiin vain kolmea ketjua. Joo, varmasti vaikutti tämmöinen tilanne nyt tässä, että ei ole. Mut hyvää testiähän tuommoinen, että playoffeja ajatellen, että kokenut pakki oli pelannut edellisen kerran maaliskuussa, mutta pääsi heti loistavasti sisään vain vanhasta muistista. Maalinteko oli lähellä, sillä ylivoimalla kiekko osui tolppaan. Se oli pitkälti koko illan tarina jokereiden osalta lähellä, mutta sikari jäi saamatta. Ihan hyvältä tuntui pelata, eikä isoa peliaikaa oikeastaan kerennyt edes miettiä. Yritin mennä helpon kautta ja antaa pelin tulla itselle. Turha oli yrittää puskea väkisin, Lepistö mietti. Tuntui heti alusta asti luonnolliselta taas pelata. Vaatiin sama muutama hyvä vaihto. Saatiin muutama vaihto. Eikä tullut isompia töppejä, että olisi esimerkiksi oman pään paineessa joutunut pelaamaan itsensä puhki. Hyvin te lähti rullaamaan, hän jatkoi. Avauserä oli maaliton ja toisessa Viitijät teki kaksi maalia. Jokerit koti oli sutteli illan aikana maalirautoja useampaan otteeseen, mutta tällä kertaa onnetar ei ollut puolella. Laukauksia kohti maalia kirjattiin pelin päätteeksi yhteensä 53 annosta. Marko Anttila onnistui kolmannessa erässä maalinteossa. Paikalla oli vaikka kuinka paljon tolppia, lähiö, jojo ja ihan hyvä peli tämä oli meiltä, mutta harmittaa tietysti, ettei tullut palkintoa. Mahdollisuudet oli voittoon asti, Lepistö sanoi. Karanteenin vuoksi päävalmentajan paikalla vaihtoaitiossa joukkuetta johtanut Pekka Kangas alusta oli samalla linjoilla. Hän antoi ison tunnustuksensa joukkueelle ja suuntasi katsensa tiistaille, jolloin Moskovassa vastassa on Dynamo. Pelasimme mielestämme ihan hyvin jääkiekkoottelun tänään. Tehottomia oltiin toki ja siihen kaaduttiin aika pitkälti. Olisimme ansainneet enemmän ja loimme paljon paikkoja. Pitää olla ylpeä joukkueesta, joka pystyi jättämään paljon jäälle.
otetaan hyvät asiat mukaan. Koitetaan huomenna palata voittokantaan, Kangastus sanoi. Lepistö ei usko, että rasitus tuntuu tiistaina jaloissa. Pitkä pelaamattomuus on tuonut paljon virtaa, eivätkä energiavarastot aivan heti tyhjene. Virtaa on jo varmasti, jaksaa puskea huomennakin, ei tunnu ollenkaan, että olisi liian puhki tästä pelistä ja että sillä olisi vaikutusta huomiseen, Lepistö totesi. Joo, kyllähän toi on. Aika kova putki. Joo. Maali. Otetaan sinne yöllä maalilla hävinnyt, mutta ihan olisi voitettavissa varmaan toi ottelu olisi ollut. Että. Mennäänpä sitten katsotaan tässä samaan. Joo, tässä on sitten Dimanon pelin ottelu. Tää suoraan nyt siihen. Dimanon tehot liikaa. Aloitetaan voittoputki joulun jälkeen. Joo, 4-0. Eli täysin maalittomasti menty. Mutta kuvastakin kun näkee, niin täysin tehotonta pelaamista ei kuitenkaan ole, että siinä on kyllä yrittämisen ja työteliäisyyttä on ollut paljon. Jokerit kaatui saappaat jalassa Dymanon Moskovalle tiistaina pelissä, jossa helsinkiläiset pelasivat edelleen vajaalla kokoonpanolla. Kotijoukkue piti langat käsissään miltei koko illan. Jokereille peli tuli vastaan nopeasti, sillä maanantaina joukkue taisteli Vitjattia vastaan Podolskissa. Dymano pääsi ottelun levänneenä joukkuetauon jälkeen ja oli ymmärrettävästi jotkut edellä. Joukkue ei antanut etuaan pois, vaikka jokerit taisteli hyvin. Joo. Tappio tietysti harmittaa. Uskoimme loppuun asti, että meillä olisi mahdollisuus pärjätä huonoihin paikkoihin. Paikka tuli maalit, jotka kaveri teki, eikä omissa paikoissa oltu ihan terävimmillään, sanoi päävalmentaja. Tehtävät hoituvat. Pekka Kangas alusta. Paljon oli hyviä hetkiä kaikissa erissä, mutta pienet virheet maksoivat tänään. Ison hinnan täytyy jälleen kerran olla ylpeä näistä jätkistä. Viimeisen erän taistelu osoitti sen, että joukkueesta löytyy luonnetta kaikesta huolimatta. Tästä on hyvä jatkaa, hän totesi. Jokerit teki ennen maajoukkuetaukoa Kasastanissa kahdessa pelissä yhden maalin per ottelu ja osui Podolskissa vain kerran Dymanoa vastaan. Siis Dymanoa vastaan jäätiin nollille, joten tehokkuutta tarvitaan lisää ja lisää oli kokoonpanoa millainen tahansa. Tehottomuus on tietysti asia, johon pitää kiinnittää huomiota. Paikkoja pystytään luomaan hyvin ja usko, että maalejakin alkaa taas tulla, kun saadaan ketsuppipullo auki, Kangastus sanoi. Anrens Lindback torjuu jokereille maalilla sekä maanantaina että tiistaina. Jälkimmäisessä pelissä torjuntaja tuli 34 kuormaa lisäävät viikonlopun maajoukkuepelit, sillä ruotsalaisvahti torjuu Tronin tolppien välissä sekä lauantain että sunnuntaa 4 peliä 4 päivään kuulostaa hurjalta, mutta Lindback ei tuntunut olevan asiasta moksiskaan. Tuntuu itsestään
itse asiassa ihan hyvältä, että ei ollut ongelmia. Ei ongelmia ollut, on kuin ollut suhteellisen tuore koko ajan. Joten ilmeisesti tein fysiikka puolella asioita oikein. Hän naurahti tiistai-pelin jälkeen. Joukkueella meillä oli maanantaina enemmän potkua ja loimme enemmän tilanteita. Tänään vastustaja oli hallinta, heidän hyökkäyspänsä tai taitonsa pääsi esiin maalivahti vertaili. Jokerit jatkaa pelejä joulun jälkeen Tapanin päivänä, kun Hartwall Arena on vieraksi saapuu Severstal punakeltaiset. Tavoite on selkeä. Nyt on tullut muutama tappio putkeen, joten heti joulun jälkeen on saatava voittoputki käyntiin, Lindbäck painotti. Joo, kyllä se olisi niin kuin se voittoputki tuossa. Tässä katoliko tässä muita pelejä, kun näitä analyysejä tässä nyt on tehnyt. Harvoin meni tänne uutiset osaan, mutta katsotaan täältä nyt noita. No siinä oli toi. Joo, ei tässä varmaan nyt enempää noita sitten ole, että joo, mutta siinä nyt oli ihan kaikki nyt tästä tänne peleistä ja analysoidaan nyt tossa ja pelejä sitten lisää. Joo. Mutta Hartwall Arenalla tosiaan sinne nyt ei sitten päässyt näitä kotipelejä katsomaan, että se on kyllä, tämä on niinku tosi haitallinen tämä korona, että ei mikään muita ratkaisuja, että ja otetaan tehdä koko ajan vaan parempaa ja parempaa. Moi.